Kiitoksia. Olipas hienosti sanottu. Joo, tämä oli aika mielenkiintoista ruveta tutkimaan, että mistä tämä kaikki lähti liikkeelle, kun yrittää muistaa sitä, että mä olen enemmän, tai ajattelin, että nyt kun katsoo niin kuin tästä perspektiivistä, että oltiinpa me kyllä aika fiksuja jo siinä 2000-luvun alkupuolella, kun lähdettiin kehittämään tätä RISEC-mallia. Tämä RISEC-sana tulee siis tämmöisestä kuin raiskauksen ja tai seksuaalisen väkivallan uhrin hoidon kehittäminen Keski-Suomessa, joka oli niin kuin tämän hankkeen nimi silloin, kun lähdettiin liikkeelle. Mistä me lähdettiin siis liikkeelle? 2001 olin naisten tautien osastolla töissä. Mä olen siis kätilö. Olin siellä silloin töissä ja silloin meillä oli päivystys, naisten tautien päivystys oli meillä ja raiskauksen uhrit tuli sitten sinne meille tutkittaviksi. Ja keskusteltiin sitten hoitajien kanssa siitä, että se on aika haastava ryhmä. Niitä on aika vähän, mutta se on aika haastava. Se vie paljon aikaa siinä päivystysaikaan tutkia ja ei oikein ole hirveän hyviä ohjeitakaan olemassa ja varsinkaan jatkohoito-ohje oli aika surkea. Jatkohoito oli siis potilaalle. Mä puhun nyt potilaista, koska ymmärrätte kohta miksi. Niin potilaalle sitten annettiin lappu käteen, että tässä on puhelinnumero, otappas yhteyttä sinne sitten joskus. Heippa. Ja siihen aikaan ajateltiin, ja en mennyt vannomaan, etteikö vieläkin ajateltaisi niin, että raiskauksen uhrin lääkäritutkimus on ainoastaan virka-avun antamista poliisille. Ja ajateltiin, että rikosilmoitus pitää tehdä tai olla tehtynä, jotta voidaan tutkia. Eli siitä maailmasta lähdettiin, ja ihan pikkasen ajattelen, että sitäkin saattaa olla vieläkin niin kuin olemassa tällainen ajattelutapa. Mutta kuitenkin lähdettiin siitä liikkeelle, että me haluttiin niin kuin ajatella näitä raiskauksen uhreja potilaina, jotka tarvii terveydenhuollon palveluja, meidän palveluja, on moniammatillista hoitoa, ne on kokenut jotakin järkyttävää ja ne on niin kuin oikeutettuja saamaan kunnon hoitoa, riippumatta siitä, onko se rikosilmoitus tehty vai ei. Se ihmisen kärsimys on ihan sama, onko sitä, tietääkö poliisi asiasta vai ei. Ja niin me sitten anottiin ja saatiin kehittämisrahaa, sairaanhoitopiirin tutkimus- ja kehittämisrahaa tälle hankkeelle, siis meidän osastolle. Ja siitä lähdettiin liikkeelle ja sitten me mietittiin, että no mistä me nyt lähdetään liikkeelle, kun hirveän vähän oli tietoa, hirveän vähän oli tutkimusta. Ja sitten piti ensin kasata sitä tietoa sieltä sun täältä ja sitten lähtee liikkeelle siitä. Ensimmäinen työryhmä, jonka perustettiin, oli tällainen edustus. Eli siellä oli tietysti meidän keskussairaalan edustus, Jyväskylän kaupungin avoterveydenhuolto ja Palokan terveydenhuollon kuntayhtymölle, se oli ennen kuin Jyväskylä ja Mallaskunta yhdistyi. Ja sitten oli Mallaskunnan sosiaalihuoltoa ja kriisikeskuksesta ja seurakunnista. Yritettiin kasata sinne semmoisia tahoja, jotka työssään ovat kohdanneet näitä ihmisiä. Että saataisiin joku semmoinen ajatus siitä, että minkälaisia kokemuksia meillä on auttajina näistä ihmisistä, mitä ne tarvii. Sitten tietysti konsultoitiin poliisiakin sen pitkin matkaa, mutta ei varsinaisesti työryhmässä ei ollut poliisi mukana. Mutta lähdettiin niin kuin keskustelemalla liikkeelle, että mitä me tiedetään, minkälaisia kokemuksia meillä on ja mitä me arvellaan, että sitten tarvittaisiin. Ja sitten työryhmän tavoitteeksi sitten muotoutuu tällainen asiakasnäkökulman selvittäminen, hoitoketjun luominen ja sitten työntekijöiden valmiuksien lisääminen tähän uhrin kohtaamisessa ja koulutuksen suunnittelu. Näitä lähdettiin sitten työstämään siinä ja tehtiin siinä aluksi semmoinen pari pienimuotoista tutkimustakin
tämän asiakasnäkökulman selvittämiseen. Mä en nyt mene niihin. Tämä onnistui hyvin sen takia, että mä samanaikaisesti opiskelin Diakissa. Mä pystyn tekemään sitten tätä vähän niin kuin sielläkin tämmöisen opinnäytetyön muodossa, että se tuli sekä työstä että siinä muussa hommassa sitten. No, sitten oltiin kamalan tyytyväisiä, kun me saatiin aikaiseksi semmoinen hoito-ohje. Tämä työryhmä teki sen ensimmäisen hoito-ohjeen ja se hyväksyttiin sitten alueelliseksi hoito-ohjeeksi. 2003 otettiin se virallisesti käyttöön. Ja plus sitten suunniteltiin koulutuksia sitten kanssa ja niitä toteutettiin sitten 2004 ja tulevina tai jatkuvasti sitten sen jälkeen. Lähdettiin liikkeelle tässä hoito-ohjeessa. Mä vilautan teille vähän, että mitä se sisältää sitten tässä myöskin, mutta se ajatus, kun mä nyt on niin kuin ihan siellä verstaan lattialla työtä tekevä ihminen, niin lähdettiin liikkeelle siinä hoito-ohjeessa siitä, että se on mahdollisimman yksinkertainen ja seikkaperäinen, että ihmiset kun kohtaavat tai joutuvat, nämä auttajat joutuvat näihin tilanteisiin, jossa tulee tämä raiskattu ihminen meille, niin niin kuin vapautuu kohtaamaan häntä. Että ei vaan niin kuin tuijoteta papereita, että mitä pitäisi tehdä. Ja se piti olla lyhyt. Se oli ihan selvä juttu. Kukaan, mutta harva lukee pitkiä ohjeita. Ja kuitenkin siinä pitää olla ne tärkeät asiat mukana. Ja tässä on vuosien saatossa sitten, kun näitä ohjeita on päivitetty ja muokattu, niin se on aina vaan, niin kuin, on aina vaan haluttu lyhyempiä versioita. Että meillä on nyt tällä hetkellä, tai pari-kolme vuotta sitten tuonne päivystyspoliklinikalle lääkäreitä varten tein semmoisen A4-kokoisen ohjeen, jossa on hyvin käskevässä muodossa niin kuin kerrottu, että mitä kuuluu tähän tilanteeseen, että mitä on lääkärin tehtävä, eli tee niin, tee näin, tee noin, eikä mitään selityksiä. Okei, no sitten me oltiin kauhean tyytyväisiä. Otettiin hoito-ohje käyttöön ja nyt kaikki on hyvin, paitsi että... Sitten kävikin niin, että huomattiin, että raiskauksen uhrit eivät olekaan mikään yhtenäinen ryhmä. Ne tarvii, yllätys, ne tarvii erilaista hoitoa ja erilaista apua. Ja sitten tuli vähän semmoinen olo, että koska meillä oli just siinä siirrytty siihen, että TK-päivystykset oli keskitetty keskussairaalaan, niin ja sinne meni myöskin nämä naisten tautien päivystys siirrettiin sinne kanssa. Ja sitten kaikki, tai ei kaikki, mutta jotkut oli kauhean tyytyväisiä, että me päästiin eroon tästä hankalasta ryhmästä. Että se on nyt TK-päivystäjien päänsärky. Mutta huomattiin siis, että ei se ihan ole niin. Tarvitaan sitä moniammatillista apua ja tarvitaan myöskin erikoissairaanhoidon palveluja. Ja meidän silloinen naisten tautien ja synnytysten silloinen ylilääkäri Helena Sundström tarttui tähän haasteeseen ja perustettiin siis toinen työryhmä, joka edelleen on olemassa RAISEC-työryhmän nimellä meillä. Ja se oli tavallaan niin kuin sairaalan sisäinen työryhmä, eli siellä on edustusta sitten niiltä taholta, jotka osallistuvat raiskauksen uhrin hoitoon. Ja tämä työryhmä on tällä hetkellä, tai meitä on about 30 tässä työryhmässä. Että aika paljon ihmisiä, mutta se toimii hirveän hyvin. Ja tämä kokoontuu siis edelleen kerran vuodessa ja alusta asti tämmöisen RAISEC-vastuuhenkilön kutsusta, ja tämä RAISEC-vastuuhenkilö nyt sattuu olemaan minä sitten siellä meidän sairaalassa. Tämä RAISEC-vastuuhenkilö toimenkuva, miten se nyt sanoisi, niin siihen kuuluu paitsi tämä työryhmän niin kuin kokoon kutsuminen ja
myöskin vuosiraportin tekeminen ja mallin toimivuuden niin kuin arviointi ja ohjeiden päivitykset ja yhteydenotot sinne sun tänne ja vähän niin kuin kaikkea, mitä tähän liittyy. Että kun tulee uusia ohjeita, lakeja, suosituksia, whatever, niin yritetään tarttua siihen ja katsoa, että mitä meidän tarvitsee tehdä meidän omalle ohjeelle. No anyway, tämä ensimmäinen, tai tämä työryhmä silloin aluksi, niin tehtäväksi annettiin siis hoitoketjun niin kuin luominen. Ja me päädyttiin sitten siihen hoitoketjun, jossa on niin kuin kolme osiota ja vähän iän mukaan jaettu. Koska tässä haettiin sitä, että kirjoitetaan auki jokaisen tahon tehtävät ja vastuut. Että ei tule sellaista pallottelemista, että asiakasta tai potilasta siirretään ja pallotellaan paikasta toiseen. No tällainen sitä tuli. Tässä on nyt tämä aikuisen raiskauksen uhrin kaavio. Vähän miten se menee, että ajatus siinä oli, että terveyskeskuspäivystys voi hoitaa, mutta on lupa myöskin siirtää naisten tautien puolelle ilman, että siitä tulee mitään niin kuin keskustelua jälkeenpäin, vaan ihan jos katsotaan, että ei ehdi tai ei pysty tai ei osaa, niin sinne vaan. Ja sitten puhutaan resursseista tietysti, kun puhutaan näistä asioista, niin meillä se on ratkaistu siis sillä tavalla, että koska tiedetään, että raiskaustutkimus vie kokeneeltakin työparilta helposti parisen tuntia ja voi mennä vaikka enemmänkin, jos on aikaa, mutta se 2 tuntia nyt kannattaa varoa, niin ollaan sovittu siis tämän työryhmän kokouksissa ja saatu siihen siunausta näille päättäviltä tahoilta, että saadaan kutsua lisää porukkaa töihin, jos näyttää siltä, että muuten ei järjesty tämä homma. Sitä tapahtuu äärimmäisen harvoin, että se ei nyt rasita kyllä niin kuin tätä puolta. No sitten meillä on tämä nuorten raiskauksen uhrin polku, joka on vähän erilainen. Siinä on suositus, että se olisi gynekologi, joka olisi niin kuin tämä hoitava lääkäri ja koordinoija. Ja sitten mutta terveyskeskuspäivystys voi myöskin hoitaa. Tämä on vähän tämmöinen kompromissi, että minähän haluaisin keskittää kaikki raiskaustutkimukset mahdollisimman pienelle porukalle, että sitä niin kuin osaamista ja hoidon laatu olisi niin kuin helpompi taata. Mutta toimimme siinä ympäristössä, missä toimimme. Tuossa on joku kommentti, kysymys. Mä tulen siihen kohta. Se on yksi tärkeä osa tätä meidän hoitoketjua. No sitten meillä on nämä alle 15-vuotiaat, jossa on tietysti lastenlääkäri sitten, joka on se tärkein koordinoija. No niin, mitä tämä hoito-ohje sitten sisältää? No se sisältää raiskauksen uhrin kohtaamisesta ja akuutista hoidosta vähän sitä, mitä tässä on tullut esille pitkin päivää. Kuuntele, usko, älä syyllistä. On niin kuin aika isolla kirjoitettu siihen. Ja sitten vähän näitä lakeja ja muuta tällaista, mutta tosi lyhyesti. Tue, turvaa, tiedota ja tarkkaile. Lukee myöskin isosti. Kun mä ajattelen, että jos ne jäisi helpommin mieleen, kun silleen isosti kirjoittaa siihen hoito-ohjeeseen. No sitten kuvataan tämä tutkimusnäytteenottotilanne. Mitä näytteitä otetaan, miten ne otetaan ja miten ne käsitellään. Ja sitten tietenkin jatkohoito-ohjeet. Sitten tässä on pitkin matkaa tehty erilaisia apukaavakkeita, kaiken näköisiä. On olemassa raiskauksen uhrin hoitosuunnitelmakaavake, ja sitten on tämmöinen näytteiden säilytys- ja luovutuskaavake, ja sitten on olemassa seksuaalisen väkivallan uhrin taustatietokaavake, ja you name it, we have it. Mutta ne on ollut tärkeitä. Nythän ne on siellä setupakkauksessa. Ne on ollut meillä käytössä, ne on ihan hyviä. No sitten tässä on näitä apuvälineitä, siis mitä meillä on käytössä. Nämähän siis löytyy meidän intranetistä nämä kaikki meidän ohjeet, hoito-ohjeet, hoitoketju ja
RAP-kansiokin suositellaan käytettäväksi lähinnä siitä, tai on suositeltu, tai suositellaan edelleenkin, mutta että lähinnä niin kuin se, että siellä on se kehokartta ja nämä tämmöiset asiat, mitä olisi hyvä. Ja sitten tietysti setupakkaus, joka oli kyllä niin loistava keksintö kuin olla ja voi. Arvatkaapas, miten me hoidettiin se asia ennen kuin oli se setupakkaus. Joku teki pakkauksia. Tilattiin minigrip-pusseja ja kamboja ja pumpulia ja sitten tehtiin pakkauksia. No niin, sitten siinä tietysti puhutaan siitä, että milloin, miten se uhri ohjataan missä tilanteessa niin kun tehdään se tutkimus ihan heti välittömästi päivystysaikaan, siis yölläkin. Ja sitten tutkitaan, jos on yli 3 vuorokautta, niin sitten voidaan tutkia päivystyspotilaana päiväsaikaan. Ei tarvitse yöllä ruveta järjestämään tätä asiaa. Ja mitä varten sitten sitä tutkimusta tehdään, eli kerätään sitä todistusaineistoa ja sitten tarjotaan uhrille psyykkinen ja fyysinen ensiapu. Ja sitten vähän tuosta dokumentoinnista. Pitää aina muistuttaa, että kirjaaminen on tärkeä terveydenhuollossa, mutta tässä erityisen tärkeää. Ja esitiedosta sen takia, että olen nähnyt kaiken näköisiä lääkärin saneluja näistä. Paras oli se, kun siinä luki, että raiskaustutkimukset tehty, piste. Eipähän ole hirveästi lausuntoa sitten antaa kenellekään. Tai sitten semmoinen, missä on lueteltu kaikki umpisuolileikkaukset ja muut tämmöiset näin, niin mitä nyt myöskään ei ehkä nyt tähän asiaan kuulu. Että vähän tämmöistä osviittaa. No tietysti sitten luetellaan näitä, mitä näytteitä otetaan sitä rikostutkintaa varten, ja sitten on ne normaalit laboratorionäytteet. Ja näytteiden käsittelystä. No, sehän on helppo, kun se rikosilmoitus on tehty, niin voidaan näytteet luovuttaa suoraan poliiseille. Ei tarvitse miettiä, mutta sitten, jos ei olekaan rikosilmoitusta tehty. Silloin meillä päädyttiin sellaiseen ratkaisuun, että nämä näytteet, kuivatetut siis, huom, kuivat näytteet, säilytetään päivystyspoliklinikalla sinne erikseen erillään muista näytteistä semmoisessa pakastimessa. Tällä hetkellä ne kyllä säilytetään niin kuin huonelämmössä. Mutta, ja sinne mukaan menee semmoinen alustasti tämä näytteiden säilytys- ja luovutuskaavake. Eli tavallaan niin kuin siihen kirjataan, että kuka on antanut, kelle on antanut, milloin on antanut, ja voidaan sitten niin kuin kertoa, että miten ne näytteet on kulkeneet. Ja nämä on siis lukollisia paikkoja. Sinne pääsee vain henkilökuntaa ja vain Fleximillä, joka jättää sen jäljen sinne lukkoon, että kuka on avannut ja mitä on tehty. Ja sitten laboratorionäytteet tietysti tutkitaan kuten normaalisti. No sitten jatkohoito. Tämä oli se yksi osio, mistä oltiin erityisen huolissamme silloin, kun me lähdettiin kehittämään tätä mallia, eli se psykososiaalinen tuki. Se on äärimmäisen tärkeä järjestää. Ja me päädyttiin tällaisen ratkaisuun. Joka ikisestä tehdään joko lähete psykiatrille tai psykiatrian poliklinikalle, tai sitten tämä psyktiimi, tai nykyään se on psykiatrian, mikä se on nimeltä, se päivystys, bla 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 jotakin. Ei kun akuuttityöryhmä, psykiatrian akuuttityöryhmä, joka siis on fyysisesti olemassa siellä päivystyspoliklinikalla päiväsaikaan ja myös ilta-aikaan. Niin he hoitavat tämän jatkohoidon osion siitä, eli tulevat tapaamaan, sopivat, miten se tehdään, miten se yhteydenotto tapahtuu. Jos asiakas kieltäytyy, sanoo, että hän ei missään tapauksessa halua mitään tällaista, kerrotaan, että hänellä on avoin lähete, jota voi käyttää. Eli se lähete voidaan aina käyttää jatkossa. Tai sitten sovitaan, että soitetaan jonkun päivän päästä ja kysytään kuulumisia. Sitten tietysti nämä muut normaalit asiat, mitkä nyt kuuluu jatkohoitoon. Lastensuojeluilmoitukset ja ilmoitukset poliisille ja jälkiehkäisyt ja kontrollinäytteet tarvittaessa tehdään sitten jo tuossa vaiheessa tai ohjelmoidaan. Mutta toinen tärkeä asia on tämä raiskausvastaanotto tai raiskauspoliklinikaksi, me sitä sanotaan. Eli lähete naisten tautien poliklinikalle RAISEC-vastaanotolle.
tämä koskee nyt siis aikuisia ja nuoria. Ja mä palaan näihin kohtaan. Ja sitten tietysti kirjalliset ohjeet, jatkohoito-ohjeet, missä on auttavia tahoja lueteltu myöskin ja missä on kerrottu tämä, että tulee tai varataan se aika ja tälle Raisekpolille ja se tulee sitten muutaman päivän päästä. Käydään tietysti suullisesti myöskin läpi ja käytännössä niin kuin joku tässä mainitsi, että turha kuvitella, että muistetaan mitä on puhuttu. Sanoisin, että kirjalliset ohjeetkin häviää kyllä matkalla, että aina saa niin kuin palata uudestaan, kun tapaa raiskauksen uhrin niin kuin jatkohoidon puitteissa, niin aina uudestaan kannattaa niin kuin käydä läpi, mitä siihen jatkohoitoon liittyy. No mikä tämä Raisek-poliklinika sitten on? Se on, ensinnäkin se on naisten tautien poliklinikan yhteydessä toimiva hoitajan vastaanotto. Se on osa seksuaalineuvontavastaanoton toimintaa siellä. Itse asiassa se oli kyllä olemassa ennen kuin tämä seksuaalineuvontavastaanotto aloitti toimintansa. Mä pidin sitä poliklinikkaa silloin alkuvuosina itse. Kontrolliaika lähetetään asiakkaalle. No, se vähän vaihtelee, mutta pyritään siihen, että se olisi noin 3 viikon kuluttua siitä ensikäynnistä, se kontrollikäynti tänne. Se on siis tarkoitettu, että se on vain tämä yksi kerta ja siitä sitten ohjataan eteenpäin. Mutta kun me saatiin sinne seksuaalineuvonta tähän vastaanotolle, niin kollega, jolla on seksuaaliterapeutin koulutusta, niin hänellähän on mahdollisuus niin kuin oman sen työn puitteissa sit ottaa lisää käyntejä sinne. No, täällä sitten käydään läpi ne labravastaukset, eli ne näytteet, mitä otettiin siellä ensikäynnillä. Tämä oli yksi syy, minkä takia me haluttiin, että on tämmöinen kontrollikäynti, että se on aika surkeata soittaa ihmiselle ja sanoa, että by the way, tiesitkö sä, että sulla on hepatiitti niin kuin puhelimessa, kun muutenkin on jo sekaisin. Sekin on vähän tämmöinen. Eli käydään ne läpi ja katsotaan, mitä siihen kuuluu. Sitten se tärkeä juttu, selvitellään sitä fyysistä ja psyykkistä vointia, että mikä on tämänhetkinen tilanne, onko riittävästi psykososiaalista tukea, onko se oikeanlaista tukea, tarvitaanko lisää tukea, ohjataanko eteenpäin, otetaanko asiakkaan luvalla yhteyttä esimerkiksi tukinaiseen tai jotakin muuta vastaavaa. Ja sitten tietysti käydään läpi, että mitä sille oikeusprosessiin kuuluu ja onko sitä rikosilmoitusta tehtyä ja vai haluaisiko hän tehdä, ja kaikkea tätä, mitä tähän kuuluu. Konsultoidaan sitten siinä tilanteessa lääkäriä, psykiatrista sairaanhoitajaa, psykiatria, sosiaalityöntekijä. Eli ajatus on, että tällä käynnillä niin kuin hoidetaan ne asiat kuntoon, ettei niin kuin taas jätetä niitä johonkin lojuumaan, ja tehdään ikään kuin asiakkaan puolesta aika paljon. Ja sitten ohjelmoidaan ne kontrollinäytteet, mitä sitten kuuluu, eli ne laboratorionäytteet, ja yritetään rohkaista tätä asiakasta niin kuin pitämään huolta itsestään. Ja tässä tilanteessa myöskin huomioidaan niitä omaisia, kysytään, että miten heille kuuluu ja tarviiko he apua ja tällaista. No, mä oon pitänyt kirjaa sitten siitä asti, kun aloitettiin tämä toiminta, että vähän niin kuin tiedettäisiin, että mitä tänne kuuluu ja miten tämä toimii. Ja ihan sillain rehellisesti sanottuna, niin siitä meni 10 vuotta tasan ennen kuin se toimi just niin kuin ohjeessa sanotaan. Että ihan pikkasen niin kuin saa kehittää ja silleen. Et sen takia mä otin nämä raportit tähän, että vähän näkee, että minkälaista se on. No, meillä oli aluksi silloin, kun me aloitettiin tämä toiminta, niin raiskauksen uhreja tutkittiin meidän sairaalassa joku 15-20 ehkä vuositasolla, eli tosi vähän. No, se on kasvanut kyllä huimaa vauhtia. Viime vuonna oli muistaakseni 47, että kyllä tämä niin kuin kasvava asiakasryhmä on ihan selkeästi. Näistä mitä tässä nyt voi katsoa, niin alkuaikoina myöskin niin kuin psykiatrian konsultointi jäi pois. Jotenkin se vaan niin kuin unohtui tai ei otettu puheeksi tai asiakas kieltäytyy ja näin päin pois. Ja sitten myöskin raiskauksen tai tämä Raisek-poliklinikka, niin ne käynnit siellä saattoi olla tosi vähäisiä. Että aina soitettiin perään ja
varattiin uusi aikaa ja näin päin pois, mutta sekin on parantunut kyllä. Kyllä, että tässä on tästä alkuvuosista silloin 2006-2007 semmoinen vähän juttu. Ja sitten on tämä viimeinen, on sitten toi viime vuosi. Mutta se, mitä mun mielestä niin kun on tosi tärkeää, paitsi että tämä meidän RISEC-poliklinikka ja tämä psykososiaalinen tuki sitä akuutissa tilanteessa, on se jatkuva kouluttaminen. Eli mä käyn kouluttamassa muutama kerta vuodessa siellä päivystyspoliklinikalla ihmisiä. Sitten meillä on sairaanhoitopiirin koulutuksia ja vähän joka paikassa yritän tämmöistä niin kun ainakin info antaa, että tämmöistä hoitomallia on olemassa ja tätä pitäisi käyttää. Ja meidän terveyskeskukset voi siis käyttää tätä, jos ei, tämä uhri ei tule meille sairaalaan, vaan he voi myöskin terveyskeskuksesta ohjata tähän samalla lailla psykiatrian poliklinikalle, jos halutaan, RISEC-poliklinikalle, jos halutaan. Tämä kouluttaminen on tärkeä. Ja se toinen tärkeä juttu on tämä RISEC-työryhmä. Siellä on kaikki tahot mukana ja se toimii tämmöisenä jatkuvana kehittäjänä ja laadunvalvojana. Ja sitten tämä vastuuhenkilö on kyllä ihan hyvä olla olemassa, koska sitten joku on vastuussa. Et kun mä mietin tätä teidän suositusta nyt tässä näin, niin se on siis aivan, voiko sanoa, sika hyvä, että on olemassa. Että päästään niin kuin kehittämään, koska mulla on ollut niin kuin koko ajan semmoinen ajatus, että tämä on ihmisoikeuskysymys, niin kuin tässä on tullut esille. Ja nämä raiskauksen uhreilla on oikeus saada laadukasta ja tasavertaista laadukasta hoitoa, riippumatta siitä, mistä päin Suomea asuvat. Ja sen takia musta on niin kuin ihana, että nyt on tartuttu tähän näin. Ja toivon, että tämä kehitys menee tästä eteenpäin ja kehitetään jatkuvasti tätä yhdessä. Ja saa ottaa yhteyttä, jos haluaa lisää tietoa tai haluaa fiilistellä vähän lisää, että minkälaista se oli silloin, kun aloitettiin.